Jumalan rauhaa pitkästä aikaa, rakkaat ystävät. Tänään luemme Jumalan sanasta. Nyt ensin Markuksen evankeliumin 13. luvusta. Jeesus sanoo täällä 5. jakeessa, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Ja sitten saman luvun lopussa hän sanoo, että olkaa varuillanne, valvokaa ja rukoilkaa, sillä ette tiedä, milloin se aika tulee. On niin kuin muille maille matkustaneen miehen, kun hän jätti talonsa ja antoi palvelijoilleen vallan, kullekin oman tehtävänsä, käski hän myös oven vartijan valvoa. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, milloin talon herra tulee. Ilta myöhälläkö vai yö sydännä? Vai kukonlaulun aikaan, vai varhain aamulla, ettei hän äkkiä arvaamatta tullessaan tapaisi teitä nukkumasta. Mutta minkä minä teille sanon, sen minä sanon kaikille, valvokaa. Jotenkin tämä Jumalan sana, kun se on nyt viime päivinä mun mielessä, ennen kaikkea se ensin alkoi siinä, että muistin, tuli mieleeni tämä vanha laulu, jossa sanotaan, että lapset, Jumalan valvokaa. Vaikka päivä jo lakkaisi heloittamasta, kuu ja tähdetkin taivaalla valaisemasta, vaikka yö teidät unehen uuvuttaa, lapset, Jumalan kuitenkin valvokaa. Äsken kääntyneet valvokaa, nyt on riemunne suuri ja nautitte rauhaa. Mutta ulvova ulappa ulkona pauhaa, ja se purtane turmion houkuttaa. Äsken kääntyneet rukoillen valvokaa. Nuoret herrassa, valvokaa. Kun te kiusaajan paulahan joudutte kerran, pahan voitatte silloin vain sanalla Herran. Yhä maailman riemujaan tarjoaa, nuoret herrassa pysyvän valvokaa. Herran paimenet, valvokaa. Hänet tunsitte, muitakin johditte luokseen. Yhä uhrinne annatte vain hänen vuokseen. Valituitakin vihamies vainoaa. Herran paimenet, viimeiseen valvokaa. Tämän laulun kautta alkoi pyöriä mielessä tämä Jumalan sana kohta, missä Jeesus sanoi, että hän sanoo kaikille, valvokaa. Tämä valvominen ei tietysti tarkoita sitä, että me öitä valvoisimme. Se tarkoittaa meidän hengellistä tilamme. Se tarkoittaa sitä, että olemme hereillä, olemme varuillamme, olemme koko ajan elossa hengellisessä elämässämme. Ettei vihollinen saa uuttaa meitä, vaivuttaa uneen. Se uni, johon vihollinen meitä yrittää vaivuttaa, se uni vie vihollisen vallan alle. Hän kyllä helposti sanoo, että kaikki ei ole niin vaarallista ja voi tehdä sitä ja tätä ja tuota. Ja sitten yhtäkkiä olemmekin koukussa. Emme ole valvoneet. Jumalan sana kehoittaa valvomaan. Se on sitä, että me elämme Kristuksen yhteydessä. Se on sitä, että Jumalan sana on meidän leipä. Se on sitä, että se yhteys, josta Johannes puhuu ensimmäisessä kirjassaan, se rakkauden yhteys, saa rakentaa meitä, saa pitää meitä ikään kuin yhdessä joukkona. Ja me huomaamme, jos vihollinen meidän ystäviämme tai jotain joitakuita meistä haluaa viekotella. Me huomaamme, missä tilanteessa me itse kukin olemme. Tai toinen toisiamme valvomme. Ei väärällä tavalla,
ei vahtien, ei arvostellen, ei tuomiten, vaan rohkaisten. Kerta kaikkiaan nostaen, kantaen, rohkaisten valvomiseen kuuluu se, että me elämme niin kuin Jeesus kehotti meitä elämään. Otetaanpa täältä nyt vielä se Johanneksen ensimmäisen kirjan. Johannes sanoo täällä, että toisessa luvussa ensimmäistä kirjettään, hän sanoo, että joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyänsä, se on valehtelija ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Rakkaani, minä en kirjoita teille uutta käskyä, vaan vanhan käskyn, joka on ollut alusta. Tämä vanha käsky on se sana, jonka te olette kuulleet. Ja kuitenkin minä kirjoitan teille uuden käskyn, sen mikä on totta hänessä ja teissä, sillä pimeys katoaa ja toteinen valkeus jo loistaa. Joka sanoo valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljänsä, se on yhä vielä pimeydessä. Joka rakastaa veljänsä, se pysyy valkeudessa ja hänessä ei ole pahennusta. Mutta joka vihaa veljänsä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä, eikä tiedä mihin menee, sillä pimeys on sokaissut hänet. Minä kirjoitan teille lapsukaiset, sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Minä kirjoitan teille lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, isän. Minä olen kirjoittanut teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät ja Jumalan sana pysyy teissä. Ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmän pyyntö ja elämän korskeus, se ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa ja sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Ja sitten hän sanoo vielä, että teillä on voitelu pyhältä ja kaikilla teillä on tieto. Ja mä jätän tässä vähän väliin ja sinne sanotaan, mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet. Ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta, eikä ole valhetta. Niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Jumalan sana vakuuttaa meille, että me olemme Kristuksessa. Kun me olemme hänet vastaanottaneet, me olemme saaneet syntimme anteeksi. Sinäkin, joka siellä kipuilet ja ajattelit, että et ole koskaan mitään saanut oikein kristittynä aikaan. Ajattelet, että toko kelpaat Jumala. Pitäisi tehdä enemmän, mutta et vaan jaksa. Eikä sinusta ole. Tiedätkö, Jumala rakastaa sinua sellaisena. Hän kutsuessaan tiesi, mitä tekoa sinä olet. Ja hän kutsui. Hän kutsui sinut sellaisena. Ja kun sinä hänessä pysyt,
ja jos sinä hänessä pysyt, niin hän vahvistaa sinua. Hän johdattaa sinua. Hän antaa sinulle ne tehtävät. Ja Jumalan sana sanoo selkeästi, että meille toisille on annettu yksi talentti, yksi lahja ja joillekin toisille enemmän. Ja jokainen asioikoon niillä, mitä on saanut. Mutta meidän tulee valvoa. Valvoa toinen toisiamme, valvoa itseämme. Olla kiinni Jumalan sanan opetuksessa. Että Jumalan voitelu, Jumalan pyhä henki saa ohjata ja johdattaa sinua ja minua. Me elämme semmoista aikaa, että kaikki tuolla maailmassa houkuttaa. Siellä on kaikenlaista ja etenkin kun maailman henki on se, että yritetään kaikki rajat kaataa. Kaikki ne rajat, jotka Jumala armossansa on meille asettanut. Ja annetaan vapaus kaikkeen. Ja toki se houkuttaa. Mutta Jumalan tahto on se, että me pysymme hänessä. Että me elämme hänestä. Että meidän voimamme tulee hänestä, meidän ilomme on hänessä. Ja jos me pysymme hänessä, meitä ei maailma houkuta, me emme nukahda siihen vihollisen tyynnyttelyyn, että kaikki on hyvin, kaikki on hyvin, ei ole mitään hätää. Täällä ihan selvästi sanotaan, että meidän pitää pysyä hänessä. Pysyä Jumalassa, pysyä Kristuksessa. Niin helposti. Helposti meille tulee semmoisia ajatuksia, että kun tässä kesäaikana etenkin, kun on ystävien kanssa paljon tavattu tai sukulaisten kanssa tavattu ja Jumalan sanan lukeminen on saattanut jäädä vähin. Ja saattaa olla semmoinen tunne, että olet ikään kuin jotenkin vähän eksyksissä. Riipu hänessä kiinni. Ota se Jumalan sana heti, kun sinulle aikaa tulee. Ota se ja vahvistu Jumalan sanasta. Mene jonnekin omaan rauhaasi hetkeksi, kaiken älyn keskeltä, kaiken kiireen keskeltä ja käänny taivaallisen isän puoleen ja puhu hänen kanssaan. Muistan aikanaan, joku saanan mies sanoi niin, että heillä oli kotona yksi tupa ja heitä oli varmaan toistakymmentä lasta, mitä hän siinä olisi ollut, ja isä ja äiti. Ja että äiti saisi oman rauhansa hetkeksi mennä taivaallisen isän luokse näine kaikki ne asioinensa. Hän meni nurkkaan ja nosti esiliinan helman kasvoillensa ja siellä kääntyi taivaallisen isän puoleen. Hän etsi paikan, missä hän sai ikään kuin oman rauhan. Kaikki antoivat hänelle sen tilan siinä tilanteessa. Meillä ei voi olla niin kiire, ettei missään ole paikkaa, ettei missään ole tilaisuutta, missä Herralle kaikki huolet kantaisimme. Vihollinen kyllä sanoo, että kun Jumala meitä rakastaa, niin se niin tarpeellista ole. Siihen äänen älä suostu. Se on totta, että Jumala rakastaa sinua just sellaisena kuin olet. Hän rakastaa sinua virheinesi. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut, jos sinä hänessä pysyt ja olet hänelle elämäsi antanut.
ei ole mikään, joka voisi hänen rakkaudestaan eroittaa silloin, jos sinä hänessä pysyt, jos sinä valvot ihan loppuun asti. Pysyt hänessä, pidät kiinni siitä, mitä hän sinulle on opettanut ja opettaa, mitä Jumalan sana opettaa. Meidän tulee pysyä hänessä, niin hän pysyy meissä. Ja sitten sana jatkuu, että ja mitä ikinä anotte isältä minun nimessäni, niin minä sen teille annan, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysytte. Näin Jumala lupaa. Katsoin juuri eilen illalla semmoista, eräs pastori, amerikkalainen pastori haastatteli jotain henkilöä, en tiedä oliko hänkin pastori vai miten oli, mutta tässä oli tilanne, jossa tämän haastateltavan vaimo ja pieni vauva kuolivat auto-onnettomuudessa ja tämä isä ja hänen, olikohan se 9-vuotias poika siihen aikaan, se vanhempi poika, jäivät henkiin. Ja siinä tilanteessa, kun hän autossa, se oli jollain tavalla hänen syytänsä, hän sanoi, että hän saattoi nukahtaa rattiin tai mikä siinä nyt olikaan. Jotenkin yhtäkkiä kaikki oli vaan epäselvää ja sitten he olivatkin jo jossain. Ja hän totesi, että hän heräsi siinä ja totesi, että vaimo ja vauva ovat kuolleet. Ja vanhempi poika itkee, että isä auta siellä takapenkillä. Ja hän halusi auttaa poikansa, mutta ei päässyt, koska itse oli tosi vakavasti saanut vakavia vammoja. Ja siinä tilanteessa hän sitten jossain vaiheessa, niin hän, en muista, että oliko se ambulanssissa vai oliko se siinä, niin hän yhtäkkiä lähti ruumistansa ja meni taivaaseen. Ja siellä oli hänen vaimansa. Ei ollut yhtään loukkaantunut, ei ollut yhtään. Oli täysin onnellinen, täysin terve, kaunis, suloinen. Ja sanoi, että hei, ei ole sun aika vielä tulla. Sun pitää mennä vielä takaisin ja sun pitää kasvattaa meidän poikamme. Ja niin ne yhteisestä sopimuksesta sopivat, että kun miehen aika ei ollut, mies olisi saanut valita ilmeisesti, mutta hän valitsi, että hän palaa takaisin ja oli monta kuukautta siellä sairaalassa. Mutta tunsi sen suloisen rakkauden siellä. Ja toisen kerran sairaalassa ollessaan hän samalla tavalla nousi ylös ruumistansa ja yhtäkkiä oli siellä sen pienen vauvansa luona, joka nukkui siellä ylhäällä. Ja hän otti sen suloisen lapsen syliinsä siellä ja hän tunsi oikein sen lapsen sylissänsä, sen suloisen pienen tuhisevan vauvan, ja joka tuoksui ihanasti vauvalle. Ja hän tunsi valtavaa syyllisyyttä siitä, että oli hänen syytänsä, että hänen vaimonsa ja lapsensa oli kuolleet. Ja silloin hän tunsi, että joku tuli takapäin ja pisti kätensä hänen ympärilleen ja vauvan ympärille, ympäröi hänet ja sanoi, että sinun ei tarvitse kärsiä syyllisyyttä. Kaikki on anteeksi annettua. Se on sinun oma valintasi. Katkeroidutko sinä, katkeroidutko minulle, että minä sallin tämän tapahtuvan vai annatko tämän lapsen ikään kuin minulle ja
suostut siihen, mitä minä sallin tapahtua. Ja tämä isä sai luovuttaa sen lapsensa. Ja se ihana anteeksi antamuksen tunne ja se vapaus siitä syyllisyydestä ja se suloinen rakkaus, mikä hänet ympäröi siitä huolimatta, että hän oli jotenkin, se oli hänen syytänsä jollain tavalla se koko onnettomuus. Meillä on kaikenlaisia asioita. Vaikka Jumalan sana sanoo, että meidän tulee valvoa. Ja se on aika tiukka sana, niin kuin, näin niin kuin valvokaa. Ja, mutta kun me elämme sitä, mitä se valvominen on, niin me elämme Jumalan rakkauden keskipisteessä. Me elämme hänen tahdossansa. Me elämme hänen hyvän tahtonsa varassa. Ja mitä ikinä hän salliikaan sinulle ja minulle. Miltä ikinä se tässä meidän inhimillisessä mielessämme tuntuukaan, se on sittenkin se paras, koska se lähtee hänen rakkaudestaan käsin. Se, mitä hän sallii, mitä hän meille antaa. Ja sillä kaikilla on tarkoituksensa. Tässä tilanteessa tuo isä sanoi, että olen ollut vuosia uskossa. En ole koskaan ymmärtänyt, miten Jumala minua rakastaa. Ja nyt yhtäkkiä sain kokea sellaisen suloisen rakkauden. Siitä huolimatta, että olen vajaa, niin Jumala minua rakastaa. Siitä huolimatta, että sinä et ole täyttänyt mittaa, jonka olet itsellesi asettanut. Tai joku toinen on sinulle asettanut. Jos sinä hänessä pysyt, niin hänen rakkautensa on sinussa. Sinä olet hänen rakkaudessaan. Sinä olet hänen rakastamansa ja hyväksymänsä. Ja kun sinä siihen niin kuin antaudut, suostut, mitä hän sinulle, sinua ohjaa tekemään tai mitä hän sinulle antaa, niin saat kokea, että tuolta ei tarvita erillistä valvomista, ei tarvita semmoista vahtimista, että voi hirveä, että tuolta tulee tuommoista ja tuommoista, että voinko mä, mitä tuolta maailmasta taas tuleekaan, vaan sä elät hänessä, hän on sinun kanssasi joka päivä. Hän on minun kanssani joka päivä. Hän on siinä vierellä. Me voimme puhua hänelle, sinä ja minä. Me voimme puhua hänelle, kertoa kaikki, miltä tuntuu. Kaikki pelotkin, kaikki ahdistukset. Kaiken voi kertoa hänelle. Ja kun hänen se suloinen rakkautensa täyttää meidän sydämen, niin se pelko väistyy. Sana sanoo, että täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Se karkoittaa pelon, se väistyy se pelko. Ja kun me suostumme siihen, mitä hän on meille suunnitellut, sieltä niin kuin sana sanoi, että ennen aikoja alkoja, ennen kuin me oltiin edes äidin kohdossa, hän tunsi meidät, sinut, ja hän tunsi minut. Hän tiesi, millaisia me tulemme olemaan. Ja hän kutsui sinut, hän kutsui minut. Ja hän suunnitteli sinun elämäsi ja minun elämäni. Toki me ollaan monta mutkaa matkalla tehty. Sen tähden, että me ei olla aina suostuttu siihen, mitä Jumala tahtoisi meidän elämässä olevan. Ja ennen kaikkea silloin, kun me emme edes tunteneet häntä. Mutta nytkin, vaikka olemme uskossa, niin on aina tilanteita, joissa on niin vaikea luovuttaa. On niin vaikea antaa periksi. Sitä me mielellään pyydetään esirukousta, että Jumala tekisi niin kuin minä tahdon. Se tuntuu aika kovalta, luin jossain esirukouspyyntöjä ja siellä oli, että rukoilkaa minun puolestani, että Jumala tekisi niin kuin minä tahdon.
Tuo ihminen ei ilmiselvästi tunne Herraa. Ei tiedä, että Herran tahto on aina paras tahto. Ei se, mitä minä tahdon tai sinä tahdot, mitä hän tahtoo, vaan se, mitä Jumala tahtoo. Se on se paras. Ja sitä kautta tulevat siunaukset. Sitä kautta tulee elämä. Sitä kautta tulee se raja, se semmoinen valvominen. Ei tarvitse rakentaa mitään erityistä barrikaadia maailman ja itsensä välistä, koska Kristus ja hänen sanansa ovat siinä ikään kuin varjelemassa meitä eksymästä. Kun me tunnemme hänet ja hänen sanansa, kun me elämme hänessä, meidän oma tunto heti kolkuttaa, kun alkaa mennä jonnekin. Se on niin selkeää, että me heti tiedämme, että nyt meni jotain vikaa. Ja silloin on paras palata siihen paikkaan, mistä lähti liikkeelle, kun lähti pieleen menemään. Herra on väkevä. Hän on voimallinen sinun elämässäsi. Ja hänellä on kaikki tieto sinusta ja sinun mahdollisuudesta. Hänellä on kaikki tieto minusta ja minun mahdollisuudesta. Ja hän sanoo vielä, että hän on vanhuuteen asti sana. Hän ei hylkää. Hän ei jätä. Hän on tehnyt meidät sellaiseksi, että meistä tulee vanhoja ja me tulemme väsyneeksi. Hän on sen sallinut ja mille, kelle tulee mitäkin vaivaa. Siinä sitten puretaan tätä majaa vähitellen, että me suostumme siihen, mitä hän tarjoaa parempaa meille siellä iän kaikessa elämässä. Jotenkin on ilahduttanut se sana se Jaakobista, kun sanotte, että lähti elämästä kyllänsä saaneena. Muistaakseni se oli Jaakob. En nyt ihan varmasti muista, mutta kun me olemme hänen kanssaan aikaa viettäneet, hänen kanssaan eläneet, tehneet sen, minkä hän on meille tehtäväksi antanut, niin sitten me olemme saaneet elämästä kylläksemme. Me olemme valmiita siirtymään sinne, missä hänen ilonsa riemunsa odottaa. Sinne, missä tuon miehen vaimo oli terveenä ja iloisena. Eikä edes suru sitä, että vaan sanoi, että miehen pitää mennä takaisin. Hänen tulee kasvattaa heidän lapsensa. Siellä ei ole surua, siellä ei ole muretta. Siellä tiedetään täysin, mikä on oikein, mikä on väärin. Ja täälläkin, kun me tunnemme Jumalan sanan. Täällä sanotaan, että hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa. Se, mitä hän on, kun me olemme hänessä, hän on meissä. Niin hän opettaa, hän avaa meille Jumalan sanan. Hän opettaa meitä. Toki hyvä on käydä sanan kuulossa ja silleen, mutta Jumalan sana selkeästi sanoo, että me voidaan kasvaa siihen, että näyttää sen, että me voimme kasvaa siihen, että Jumalan sana, se sanasta, tai se voitelu opettaa meitä. Mutta sitten Jumalan sanassa on se, se ei tarkoita sitä, että meidän ei käydä Jumalan seurakunnassa. Ei, eikä uskovien yhteydessä, ei. Sitä se ei tarkoita. Vaan se tarkoittaa sitä, että kun me kasvamme, Jumala meitä opettaa ja ne voitelunsakin opettaa, me sitten me rohkaistumme yhteisestä uskosta, me vahvistumme yhteisestä uskosta. Ja siinä tilanteessa on todella, on ne nuoret, on ne vanhat, on ne isät, on ne, jotka pystyvät opettamaan, pystyvät neuvomaan. Ja on hyvä ottaa vastaan niitä neuvoja.
se on sitä meidän toinen toistamme niin kuin huolen pitämistä toinen toisesta. Ei todellakaan lakia lain päälle lukien, vaan rohkaisten, neuvoin, opettaen. Ja kun näin me toimimme, näin on helpompi meidänkin ottaa vastaan neuvoja toinen toisilta. Tai rohkaisua. Jumala rohkaisee meitä usein toinen toistemme kautta. Hän puhuu meille toinen toistemme kautta. Jumalan sanan kautta, mutta myöskin monien ihmisten kautta. Joskus jopa uskomattomien ihmisten kautta. Mulla on ollut semmoinenkin tilanne, että joku olin mä oon joskus kertonut, että mulla oli vaikea avioliitto, mä olin aika lailla katkeroitunut mun miehen uskovaisena ihmisenä. Ja sitten mun joku uskomaton työtoverini sanoi mulle, että kylläpä sinä olet katkeramielisi. Ja yhtäkkiä mä tunsin, että se oli Jumalan puhetta minulle. Se oli totta. Mä en voinut mitään muuta kuin myöntää, se on ihan totta. Ja mun piti tehdä parannusta siitä. Jumala, kun me olemme hänessä, niin me kuulemme hänen äänensä. Me voimme kuulla sitä kaikkialla. Me kuulemme sitä luonnon keskellä. Tuolla mä oon ollut maalla nyt Mäntyharjulla tässä kesän aikana 3 viikkoa. Mun tyttäreni tuli perheineen Englannista ja me viettäneet Mäntyharjulla lomaa ja siellä on todella kaunista, kun siellä on järviä niin paljon ja aivan ihanaa. Ja jotenkin sen luonnon keskellä ei voi mitään muuta kuin sydän ylistää. Ihan kerta kaikkiaan ylistää Herraa, että on niin kaunista. Hän on hyvä. Hän on niin äärettömän hyvin suunnitellut kaikkia. Me ollaan ikävä kyllä pilaamassa niin paljon siitä hyvästä, mitä hän on meille antanut. Ja toinen asia. Menimme kävelylle sinne. Siellä on polkumetsän keskellä semmoiselle vanholle taisteluhaudulle, jotka on joskus 1900-luvun alussa, kun hän oli tehty. Silloin Venäjän vallan aikana kuitenkin mun mielestä ja joudumme menemään metsän läpi ja yhtäkkiä tajusin, että kyllä on Jumala väkevästi vastannut rukouksiin. Mustikoita oli aivan mahdottoman paljon siellä metsässä. Tänä vuonna Jumala siunaa meitä monenlaisella tavalla. Emme tiedä mitä on tulossa. Nyt kuulostaa kaikelta aika huonolta nuo sähköasiat ja sähkön nousut ja kaiken maailman jutut. Ja mitä tuolla maailmalla tapahtuu, nämä monenlaiset uhat. Mutta ihan niin kuin etukäteen Jumala olisi antamassa jotakin meille. Omenoita tulee kuulemma paljon. Ja jotenkin luonnon keskeltä saamme poimia hänen hyvyyttänsä. Jeesus sanoi, että valvokaa. Valvokaa. Valvominen on sitä todellakin, että me pysymme hänessä. Me pysymme hänessä, niin hänen verensä on meidän turvamuuri. Hänen rakkautensa ympäröi meidät. Ja kun me olemme hänessä, niin jos me katsomme häneen, niin emme me katsele sitä, mitä vihollinen meille tarjoaa. Se valvominen on hänessä pysymistä. Se ei ole vain sitä, että todellakaan sitä, että mietit, että teenkö tätä ja tätä oikein vai enkö tee tätä oikein ja mitä tuolta.
miten mä vastustan vihollista. Vihollistakin voi vastustaa kyllä, kun se hyökkää. Ja kyllähän se hyökkää. Siitä huolimatta, että me pysymme hänessä, hyökkää. Mutta Jumalan sana sanoo, vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Ei ole pakko ottaa vastaan sitä vihaa tai sitä kaikkea, millä hän yrittää meitä houkuttaa pois Jumalan tahdosta. Luen vielä täältä. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden maailma ei tunne meitä, sillä se ei tunne häntä. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia. Eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy. Sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Ja jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Jokainen, joka tekee synnin, tekee myös laittomuuden. Synti on laittomuus. Ja te tiedätte hänen ilmestyneen ottamaan pois synnit, ja hänessä ei ole syntiä. Kuka ikinä hänessä pysyy, hän ei tee syntiä. Kuka ikinä syntiä tekee, hän ei ole häntä nähnyt eikä tuntenut. Siinä sanotaan, että joka ikinä syntiä tekee, no mehän tehdään syntiä. Mutta tämä sana täällä tarkoittaa sitä, että joka tarkoituksella tekee syntiä, joka elää synnissä. Ei sitä, että sä sorrut johonkin ja sitten suret vuosikausia, että oot sortunut. Ei sun tarvitse, sinun ei tarvitse olla niissä vanhojen syntien suremisessa kiinni, kun Jeesus on antanut kaikki synnit anteeksi. Tämä synti on sitä, että jos sä haluat, sinä haluat elää synnissä ja ajattelet, että no kaikki muutkin tekee, niin se on se synti, jota ei ole, Jeesuksen veri ei puhdista. Sillä siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän edestämme. Hän antoi henkensä sinun edestäsi, kaikkien niiden menneiden juttujen edestä, mitä ikinä olet elämässäsi tehnyt. Tai mitä minä ikinä olen elämässäni tehnyt. Jeesuksen veri puhdistaa niistä synneistä, kun sinä syntisi tunnustat ja hylkäät. Ja niitä ei tarvitse muistella. Jotenkin on tässä semmoinen tunne, että siellä on joku ystävä, joka uudelleen ja uudelleen mietit niitä entisiä. Ne on jo anteeksi annettu. Jumala on kauan sitten ne unohtanut. Älä sinä niitä esille ota, sillä se on synti sinulle, että sinä et usko Jumalan pojan veren voimaan, että hän puhdistaa sinut kaikesta synnistä. Anna hänelle kunnia. Hänen verensä puhdistaa kaikesta synnistä. On puhdistanut, kun sinä hänen tykönsä olet tullut. Olet syntisi tunnustanut. Jumalan lapset, valvokaa. Valvotaan, ystävät. Nyt on aika. On tärkeää, että me valvomme. Mutta on tärkeää myöskin, että meidän elämässämme näkyy Kristus.
on tärkeää, että se, että me olemme kristittyä, että me olemme Jeesuksen omia, näkyy myöskin meidän yhteiskunnassa. Mä uskon, että on tärkeää, että me pidämme yllä vanhurskautta, että me kerromme, mikä on oikein ja mikä on väärin meidän yhteiskuntamme keskellä. Että me annamme äänen Jumalan sanalle. Eihän ihmiset voi tietää, mikä on oikein ja väärin. Mistä tulee synnin tunto, jos kaikki, tai vapautus synnin tunnosta tai syyllisyydestä, jos ei ole rajoituksia, jos ei ole selkeää tietoa, mikä on oikein, mikä on väärin. Siksi ihmiset on sairaita. He ajattelevat, että he ovat vapaita, ja sitten yhtäkkiä ei olekaan elämässä yhtään mitään sen tähden. Että kun kaikki on sallittua, ei ole rajoituksia, kaikki raja-aidat on kaadettu. Rakkaat ystävät, annetaan meidän elämässä näkyä Jumalan rajat. Annetaan Kristuksen rakkauden ohjata meidän elämämme, että meissä näkyy, mikä on oikein, mikä on väärin. Että maailma näkisi. Että maailma tietäisi. Siitä huolimatta, että meidän laki sanoo jotain muuta. Rakkaat, valvotaan, eletään niin kuin Kristus tahtoisi meidän elämää. Pysymme hänessä ja hän meissä. Ja se tulee näkymään, jos me näin teemme. Se näkyy. Sillä hän on se, joka sitten johdattaa meidän tekemiset, meidän kohtaamiset. Meidän sanat, älä unohda mennä sinne alttarille viemään kaikkea sitä, mitä päivän mittaan on tapahtunut, tai aamulla aikaisin pyytämään ohjausta päivälle. Kun sen teet, niin hän johdattaa. Hän sanoo, että minä johdatan niitä, jotka kulkevat rukoille. Rukoillaan tässä lopuksi. Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme ja ylistämme sinun sanastasi. Herra, me kiitämme siitä, että sinä puhut meille sanasi kautta. Me kiitämme siitä, että sinun sanasi on hyvä sana. Se on suloinen sana. Ja Herra, se on sana, joka antaa elämän. Herra, me kiitämme Kristuksen verestä tänä päivänä, joka puhdistaa kaikista synnistä. Puhdistaa hänet, joka ei ole ikinä tullut sinun tykösi, Herra, joka nyt tahtoisi tulla. Herra, mä kiitän ja ylistän siitä, että kunhan sinun tykösi tulee, sinä et heitä ulos, vaan otat hänet vastaan ja annat hänen syntinsä anteeksi. Sinun veresi puhdistaa kaikista synnistä. Ja Herra, mä kiitän siitä, että meidät, jotka olemme jo kauemmin sinun yhteydessäsi vaeltaneet, meidän ei tarvitse miettiä sitä meidän heikkoutta ja huonoutta, vaan katsoa sinua, vahvistua sinussa ja elää sinussa. Ja sinä meissä teet ne teot, jotka ovat sinun tekojasi, Herra. Herra, me kiitämme siitä rakkaudesta, jota sä oot osoittanut meitä kohtaan ja osoitat edelleenkin. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet rakkaus. Sinun rakkautesi saa teettää meidän sydämet. Ja me saamme toteuttaa sitä käskyä, joka sanoo, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Sillä rakkaudella, sinun rakkaudellasi, Herra. Me pyydämme täytä meidän sydämemme. Jeesuksen nimessä. Amen.